tuleeko niin kuin valtion ottaa näin pitkälle menevää roolia kaikessa, että voisiko sitä vähän niin kuin siirtää takaisin niin kuin ihmisten ja perheiden suuntaan. Ja mä oon niin kuin koettanut tiivistää sitä semmoiseen ajatukseen, että enemmän elämää, vähemmän valtiota. Tai että yritysjohto ei voisi osallistua poliittiseen keskusteluun. No, mun mielestä yhtä hyvä kysymys on se, että voiko niin kuin vaikka julkisen sektorin johto osallistua poliittiseen keskusteluun. Onko se sitten niin kuin jotenkin niin kuin paheksuttavampaa vai hyväksyttävämpää? Meidän ja sitten OECD, siis kehittyneiden maiden OECD:n keskiarvon ero, niin nelihenkisellä perheellä se tarkoittaa noin 14 000 euroa vuodessa. Eli siis yhden sellaisen niin kuin käytetyn henkilöauton verran vuodessa enemmän niin kuin siirrämme sinne sosiaalidemokraattiselle hyvinvointivaltiolle varoja. No 10 vuodessa niin se on sitten 140 000. Ja sitten se on jo niin kuin tämmöisen helsinkiläisen yksiön, jonkun pienemmän paikkakunnan kaksion tai kolmion suuruinen summa 10 vuodessa. Ja niin kuin tämä on siis niin kuin se hinta siitä, että me on luotu tämä sosiaalidemokraattinen hyvinvointivaltio. No niin, tervetuloa neuvottelijakanavan toiselle tuotantokaudelle. Me aloitetaan samoissa merkeissä, missä me aloitettiin koko tämä show. Ja silloinhan Petri Roininen, yritysjohtaja ja hallituksen puheenjohtaja, tuli ensimmäisenä vieraana aika rohkeasti mun vieraaksi. Ja se jakso on yhä hyvä, ehkä huonolla tuotantoarvoilla, mutta tervetuloa Petri toiseen tuotantokauteen. Kiitos Sami, ja oli hienoa, kun sai olla mukana ensimmäisessä jaksossa, ja vielä hienompaa, kun on saanut nähdä, kuinka neuvottelijakanava on kehittynyt sen jälkeen. Joo, ja säkin olet ottanut kehitysaskeleen. Itse asiassa viime viikolla mediassa, Kauppalehdessä ja arvostamani Karo Hämäläisenkin artikkelissa kysyttiin, että voiko yritysjohtaja, hallituksen puheenjohtaja kahdessa pörssiyhtiössä olla myös entisen ministeripuolueen puheenjohtaja. Nythän se selvistää, äänitetään päivä sen jälkeen, kun sut on Keravalla nimitetty Sinisen tulevaisuuden puheenjohtajaksi. Onnittelut siitä. Kiitos, kiitos. Mutta siinä molemmissa artikkeleissa ehkä hieman ajateltiin sitä, että tämä on tämmöinen niin kuin governance-ongelma, ja mietittiin sitä, että voiko olla kahdella pallilla. Onko tullut nyt tähän aamu tuimaa eropyyntöjä hallituksen puheenjohtajan paikalta tai peräti toimitusjohtajuudesta? No sanotaan näin, että tänä aamuna ja eilen illalla on tullut hyvin paljon kannustavia viestejä, minkä on kokenut tosi hienona. Sitten niin kun tosiaan tuossa viikolla hieman oli semmoista keskustelua mediassa siitä, että voiko olla niin kun yritysjohtaja mukana politiikassa. Ja mä pikkasen niin kun kummeksuin sitä keskustelua sillä tavoin, kun tässä on pitkään niin kun puhuttu siitä, että olisi hyvä, jos politiikassa olisi elinkeinoelämän, työelämän, yrittäjyyden osaamista enemmän. Ja nyt kun sitä olisi tulossa, niin nyt sitten kumpua tämmöisiä kriittisiä näkökulmia. Tietenkin keskustelu on hyvästä, mutta mua myös vähän yllätti se, että se suunta, mistä niitä kommentteja sitten niin kuin syntyi, että niitä ei tullut niin kuin esimerkiksi vasemmalta, vaan niitä tuli enemmänkin sieltä oikean suunnalta sitten. Mutta mulla on tuohon teoria. Sun on teoria, no niin, okei, mennäänkö siihen? Joo, sä oot vaarallinen. Mähän on mukava mies, mä oon vaarallinen. Mutta kuitenkin sä itse asiassa olit voittajapuolueessa vielä ilmeisesti alkuvuonna, eli kokoomuksessa. Ja kokoomus on sitten selkeä, kun sä olit lähtenyt, niin sieltä tuli Johanna Vartiainen pormestariksi, ja sitten Elina Valtonen tuli tavallaan ääni haravaksi. Ja nämä kaksikko on mun mielestä aika niin kuin markkinaliberaaleja. Ja nythän kokoomus oli nouseva puolue. Mä vähän luulen, että ne ajattelee, että tässä on mahdollisuus, että käy niin kuin Liike Nytin kohdalla, että se vähän niin kuin syö heidän niin kuin ydinsegmenttinsä ääniä. Kokoomus on laaja puolue nimensä mukaisesti. Siellä on monenlaisia ajatuksia arvostan suuresti niin kuin Elina Valtosen ja Juhana Vartiaisen ajattelua ja sitä, mitä kokoomuksessa on sen kautta tapahtunut. Kuitenkin niin kuin mä näkisin sillä, että siinä laajuudessa justiinsa, niin kokoomus on, jos me katsotaan, niin kokoomus on viimeiset 30 vuotta suunnilleen hallitusvastuussa lähes poikkeuksetta. Ja siinä 30 vuoden aikana on Suomeen syntynyt ja rakennettu tällainen, jota mä kutsun sosiaalidemokraattiseksi verovaltioksi. Ja tavallaan niin kuin kokoomus on oikeastaan vähän niin kuin sen yksi pääarkkitehdeistä. Ja mä taas niin kuin mielellään näkisin meidät vähän niin kuin sen haastajana, me tullaan tarjoamaan sille vaihtoehto, jonka nimi on perhekeskeinen hyvinvointivaltio. Joo, toi on mielenkiintoista. Siis Sininenhän oli
toisaalta sitten tämän niin kuin edellisen hallitusten perussuomalaisten ministerien niin kuin luoma vähän keinotekoinen konstruktio, joka nuijittiin niin kuin lähes hengiltä perusujen toimesta. Ja taas tämäkin on suunta, josta mä olettaisin, että tulee pientä pushbackia. Tai voi olla, että ne ajattelee, että se on jo lyöty niin marrakoon, että se ei tästä nyt uudella tiimillä nouse. Mutta onko tämä ehkä niinku kuitenkin jonkinlainen uusi alku, että tavallaan tarviiko tätä niinku edellistä hallituskautta muistella, kun nyt sun ja muun uuden puolen johdon kanssa tästä sinistä tunnesta rakennetaan, vai onko siellä niin kuin joku pohja sieltä historiasta kuitenkin? No varmaan niin kuin vastaus on kyllä ja ei. Kyllä siinä mielessä, että siniset on tosiaankin niin kuin nuori puolue, että se on niin kuin 4 vuotta sitten syntynyt, ja itse asiassa sinisellä on puolet olemassaoloajastaan niin kuin kokemusta hallitusvastuun kantamisesta. Tämä on hyvä pitää mielessä. On pystyy kantamaan vastuuta. No sitten toinen asia on se, että nyt sitten meillä on uusi. Meillä itse asiassa eilen uudet säännöt vahvistettiin sekä sitten valittiin uusi puoluejohto ja tällä porukalla sitten niin kuin lähdetään luotsaamaan sitä eteenpäin. Ja nyt on nostettu niin kuin työn merkitys ja yrittäjyys keskiöön. Että kyllä tässä niin kuin on sekä sitä vanhaa vastuunkantokykyä että sitten uutta yrittäjyyden ja työelämän kautta tulevaa ajattelua. Joo, ilmeisesti Timo Soini kuitenkin, vaikka oli näkeminen, niin sut jossain kuvassa hänen kanssa, niin hän ei enää ole tässä mukana. Timo on puolueen jäsen ja oli eilen niin kuin puoluekokouksessa paikalla, mutta ei ole niin kuin minkälaisissa niin kuin tehtävissä tai asemissa. Joo, mutta luuletko, että pystyt välttämään persujen vastaiskun? Siis vai miltä se nyt tuntuu sun niin kuin näin alkumetreillä? No siis persuissa on niin kuin paljon hyvää ajattelua. He on niin kuin onnistuneet niin kuin uudistamaan omalla tavallaan suomalaista politiikkaa viimeisen 20 vuoden aikana. Sitten varmaan on myös ehkä niin, että niin kuin itse asiassa mun ajattelussa niin kuin persut on niin sanottu vanha puolue. Se ei ole enää sen ihan sama uudistaja kuin se oli ennen 2011 jytkyä. Ja taas niin kuin persuissakin on tapahtunut henkilövaihdoksia ja minulla oli torstaina mahdollisuus olla samassa tilaisuudessa puhujana kun persujen vastavalittu puheenjohtaja Riikka Purra, ja olin vähän ajatellut sillä, että siinä olisi voinut sitten niin kuin rakennella henkilökohtaisia suhteita heidän puoluejohtoon ja myös niin kuin liennyttää näitä kahden puolueen kiistoja. Ja siinä vaan kävi sillä, että Riikalla on suuren puoluejohtajan puheenjohtajana tietysti omat kiireensä ja ei ihan ehditty kauhean paljon tapaamista enempää vaihtaa ajatuksia, mutta toivon, että jatkossa voisi olla enemmän. Joo, toi on mielenkiintoinen kulma. Sitten jos katsotaan sitä, mistä sä varmaan niin kuin vihjasit, että olisi luullut, että tulee isoin kauhistus, koska sä oot aika johdonmukaisesti jo silloin kokoomusaikanakin ollut tämmöisen niin kuin ison jättivaltion, sanotaanko, jopa vihollinen, eli sulla on hyvinkin paljon semmoista kriittistä, että nyt tavallaan julkinen sektori on niin kuin liian tehoton ja liian paljon kuluja, niin tulkitsenko oikein, että ei ole vasemmistosta tullut tämmöistä ruoskintaa vielä, että nyt sieltä tulee joku kulukuuri ihminen? No joo, siis mä en ole oikein huomannut sellaista vielä, että Vasemmistoliiton entisen ministerin kanssa pääsin jossain sosiaalisessa mediassa keskustelemaan talouspolitiikasta, mikä oli oikein virkistävää. Mutta muuten en ole sitä. Ja totta niin kuin on se, että mä oon niin kuin pitkäänkin niin kuin kyseenalaistanut sitä, että onko meillä välttämätöntä olla tämmöinen niin kuin näin suuri. Mä en puhu julkisesta sektorista, vaan niin kuin julkinen talous. Ja tuleeko niin kuin valtion ottaa näin pitkälle menevää roolia kaikessa, että voisiko sitä vähän niin kuin siirtää takaisin niin kuin ihmisten ja perheiden suuntaan. Mä oon niin kuin koettanut tiivistää sitä semmoiseen ajatukseen, että enemmän elämää, vähemmän valtiota. Se on niin kuin semmoinen, mitä mä haluaisin ajaa. Eli jonkinlaista liberalismia kuitenkin haetaan. Siinä mielessä niin kuin talousliberalismia, mutta ehkä myös sit toisaalta arvokonservatismia. Talousliberalismia sillä tavoin, että me niin kuin halutaan ajaa niin kuin yrittäjien, yrittelijäiden, ihmisten asiaa, pienentää niin kuin valtion roolia, pienentää tämmöistä korporatismia. Mutta sitten toisaalta taas niin kuin konservatismia siinä mielessä, että mun mielestä tässä yhteiskunnassa on käynyt niin, että
monella sektorilla, että ikään kuin siitä niin kuin pääasiasta on tullut sivuseikka ja sivuseikasta onkin tullut pääasia. Ajatellaan koulua. Koulun tehtävä pitäisi olla niin kuin opettaa lukemaan, laskemaan, kirjoittamaan, hankkimaan tietoa, käsittelemään, ajattelemaan ja kehittämään niin kuin sitä maailmaa. No nyt niin kuin sen tehtävä ei ole, jos mä nyt pikkasen karrikoin, sen tehtävä ei ole tuottaa sukupuolineutraaleita kansalaisia tai edistää jotain ideologioita. Se on hyvin pragmaattinen laitos ja nyt meillä on käynyt monessa paikassa sillä, että sivuseikasta on tullut pääasia ja pääasiasta on tullut sivuseikka. Joo, tässä Keravalla eilen tätä kuvattaessa niin valittiin myös sitten ensimmäinen varapuheenjohtaja. Hän oli käsittääkseni 26-vuotias naispuoleinen niin kuin, tuotantotalouden opiskelija, oliko näin? Hän on tuotantotalouden kandidaatti juuri valmistumassa diplomi-insinööriksi. Joo, eli tästä ei kuitenkaan tule tämmöinen niin kuin seti ja näinkyräkerho vissiin tästä puolesta. ei varmasti, että meillä on, niin kuin, no, nyt niin kuin valittiin hyvä puoluejohto, jossa on, siinä on Tiina Ahva on siis se henkilö, josta nyt puhutaan, niin puhutaan ja hänellä on niin kuin, paitsi tämä tausta, minkä äsken sanoit, niin hänellä on myös niin kuin ministerin erityisavustajataustaa. Sitten meillä on niin kuin puoluejohdossa Ari Jalonen, joka on kahden kauden kansanedustaja, ja sitten myös niin kuin puoluesihteeriltä ja kolmannet varapuheenjohtajat löytyy niin kuin eduskuntakokemusta ja ovat nuorempaa kaartia. Että kyllä mä oon niin kuin nyt tämän valitun puheenjohtajakaartin niin kuin nestori iältäni. Joo, mennään vielä tuohon talouteen, mutta yksi hyvin lähellä, mun mielestä näin niin kuin ulkopuolelta katsottuna, olisi sitten Harkimon Liike Nyt, että siinä on niin kuin vähän samaa henkeä, että uusi muutos puoluekentän ulkopuolella. Ei ole tätä hallituskokemusta kuitenkaan, mutta tavallaan niin löytyykö teidän väliltä ehkä jotain eroja vai oletteko te hyvinkin samanlaisia? No mä en oikein tuolla osaa sitten lähteä sitä määrittelemään, että se mitä me halutaan edistää, niin siinä on niin kuin työnarvostus, yrittäjyys. Ja sitten toisaalta niin tämän sosiaalidemokraattisen hyvinvointivaltion kyseenalaistaminen tai haastaminen ja tullaan esittelemään niin oma malli siitä, kuinka yhteiskunta voisi toimia ja rakentaa. En niin osaa ihan lähteä nyt erittelemään sitten toisen Joo. puolueen kannalta. No, eiköhän sitä vertailua kohta tule. No, mutta lähdetään sitten tässä muuten siis, mä tein tämmöisen pienen gallupin omalle seuraajakunnalle, niin toivottiin talouspolitiikkaa ja oppositiopolitiikkaa, niin siirrytäänpäs molemmille sitten kuulijoiden ja katsojien toivesta. Eli nythän meillä on niin kuin hyvinkin vasemmistolainen hallitus vallassa ja 7 miljardia otetaan vieläkin, jos tämä on nousukautta, niin sitten on, mutta kuitenkin otetaan 7 miljardia velkaa ja sitten työllisyystoimet on aika rajallisia, mutta sitten velkaantumistoiveet ja sitten valtion meno kasvatukset on aika niin kuin reippaita, niin onko hallitus sun mielestä oikealla tiellä? Hallitus ei ole tiellä ollenkaan. Hallitus on niin kuin metsässä näin sanotusti, että hallitus puhuu poutasäästä. Samaan aikaan työvoimasta joka kahdeksas on vailla työtä, siis 322 000 suomalaista. Kun mä olin koululainen 70-luvulla, niin Suomessa oli 70 000 työtöntä ja maahan julistettiin hätätilahallitus. Nyt on 322 000 ja puhutaan poutasäästä. Niin tavallaan niin kuin hallitus on tässä talouspolitiikassa niin kuin ei todellakaan tiedä, vaan niin kuin metsässä. Sitten taas niin kuin toinen asia on ehkä se, että tämä velkaantuminen ja alijäämät, johon viittasit, niin kuin 7 miljardin alijäämä ensi vuoden budjetissa ja 11-12 miljardia tämän vuoden budjetissa, niin onhan se niin kuin erikoista siinä mielessä, että oletko ajatellut, että niin kuin, siis meillä on meidän kokonaisveroaste on niin suhteessa bruttokansantuotteeseen, niin se on korkeampi kuin 98% maailman kansoista. 98%. Silloin tulee kaksi kysymystä. Onko kysymys siitä, että niin kuin, että meillä niin kuin poliittisessa johdossa on niin kuin niin heikko osaamista versus nämä kollegat, että tarvitaan tämmöinen määrä, vai onko sitten niin, että meillä on jotain rakenteellista? Ja mun mielestä meillä on rakenteellista, ja se on juuri tämä niin kuin sosiaalidemokraattinen hyvinvointivaltio, jota kaikki on halunnut rakentaa tähän maahan, kun vaihtoehtoina olisi niin kuin, maailmat löytyy muitakin hyvinvointivaltion malleja. Ja
se on niin kuin se, mikä meidän pitää katsoa läpi ihan huolella, että voidaanko me joku muu malli rakentaa kuin tämä. Joo, ja samaan aikaan on sitten Itä-Euroopan varallisuustaso, eli meiltä puuttuu aika paljon niin kuin varallisuutta, ja näähän kaksi väitän korreloi. Eli nämä on varmaan korreloi, ja sitten näissä on niin kuin semmoinen ikävä piirre näissä niin kuin eri niin kuin tulokulmissa, että sitten kun tulee vaikka tämmöinen elvytysrahaston kaltainen niin kuin kysymys pöytään, niin pääministeri julisti niin kuin Suomen 1,5 vuotta sitten, että olemme nettomaksaja, koska olemme yksi Euroopan vauraimmista. Ja sitten taas niin kuin tosiasia on se, että kun ei me olla, vaan meidän kotitaloudet on yksi ja niin kuin vähävaraisimmista, niin pitäisi miettiä, että millä niin kuin näkökulmilla mennään neuvottelupöytiin, koska se määrittää aika paljon yleensä lopputulemaan. Joo, mä linkkaankin tähän heti kaikki nämä mun EU-kapinan jaksot. Meillä taidetaan olla jonkin verran samaa mieltä tästä elvytyspaketin epäreiluudesta, ja se on nyt kaatunutta maitoa, että semmoinen hyväksytty ja liittovaltio ollaan varmaan menossa, mutta tämähän niin kuin ei tee nyt ollenkaan hyvää tälle sun 98% on niin kuin kevyemmin verotettuja maita kuin Suomi, niin tee sille, että meille tulee maakunta ja todennäköisesti maakuntavero, ja sitten meille tulee vielä EU-veroon niin kuin korotuspaineita, ja samaan aikaan meiltä on jo aika köyheksi rutistettu kansa, niin vähintäänkin näitä faktoja pitäisi vähän katsoa sillä, ehkä niin kuin leikkiä, että ollaan vauraita. Meillä on niin kuin, kyllä niin kuin valtio on vauras, koska se niistää isolla veroprosentilla kaiken, mitä saa, ja vähän ylikin. Mutta näitä ruuveja tulee, ja jostain pitää kyllä varmaan ruveta kiristelemään jossain vaiheessa. No, tämä on juuri se asia, että ollaan niin kuin näennäisesti vauraita. Tosiasiassa ei olla. Tosiasiassa, niin kuin todettu, niin kotitaloudet on yksi vähävaraisimmista, ja sitten taas myös niin kuin valtio niin kuin velkaantuu jatkuvasti. 12 vuotta tehty kroonisesti alijäämäisiä budjetteja. Mutta niin kuin tavallaan sitten tähän niin kuin maakunta-asiankin, niin se on taas tämän saman asian seurausta, että ei niin kuin unohdettu yhteiskunnassa, että mikä on se pääasia ja mikä on sivuseikka. Ja nyt niin kuin esimerkiksi tämän sote-maailman niin kuin pääasia olisi pragmaattisesti hoitaa ja ennaltaehkäistä sairauksia. Ei luoda niin kuin tulonsiirtomekanismeja, ei luoda aluepolitiikkaa, vaan hoitaa sairaita ja ennaltaehkäistä sairaita. Tämä sama niin kuin pääasiasta tulee sivuseikka, sivuseikasta tulee pääasia. Tämä menee läpi nykyään joka paikassa, ja on niin kuin tavallaan sellainen iso niin kuin kupla. Joo, eli näistä tavallaan niin kuin keinoista tehdään se päämäärä, vaikka päämäärä pitäisi olla sitten joku konkreettinen muutos tai hyvinvointi, niin hyvinvoinnin kasvattaminen. Joo, sitten sä oot kirjoittanut muutaman kirjankin tästä hyvinvointivaltion niin kuin möhkälemäisyydestä ja tehokkuudesta. Itse työskentelet tuolla kiinteistöalalla ja oot siellä luonut urasi. Löytyykö sieltä parannettavaa? Löytyy ihan hirveästi toki, että niin kuin varmasti tehdään niin kuin kaikki tekee hyvää työtä, ketkä toimii siellä. Mutta niin kuin niissä rakenteissa on ihan varmasti paljon tehtävää. Mä oon niin kuin ehkä ennen kaikkea koittanut kyseenalaistaa sellaisia kysymyksiä, että miksi valtion tulee omistaa kiinteistöjä, joita se ei tarvitse edes omassa käytössään. Eikö niitä olisi helpompi niin kuin myydä vaikka sitten kansainvälisille sijoittajille, vapauttaa pääomia ja käyttää niin kuin palvelutuotantoon. Sitä niitä kiinteistöjä ei kuitenkaan voi viedä mihinkään pois maasta. Tai sitten niin kuin toinen näkökulma on se, että onko aivan välttämätöntä, että kaikki kunnat omistaa suuren määrän asuntoja. Ja koska on täysin mahdollista, että asuntopolitiikkaa voi harrastaa ja harjoittaa ihan yhtä hyvin ilman sitä omistamista. Että on olemassa kaavamonopoli, on olemassa tukimekanismit, on olemassa ohjausjärjestelmät. Että niin kuin tavallaan se niin kuin julkisen talouden, kun puhutaan julkisen talouden niin kuin ongelmista, tasapainottamisesta, niin pikkasen harmittaa, kun se menee aina siihen tulot ja menot kinailuun, kun itse asiassa meidän pitäisi katsoa enemmän sitä tasetta. Että onko se niin kuin välttämätön, onko se niin kuin hyvässä käytössä, onko sillä olemassa vaihtoehtoisia ratkaisuja. Me puhutaan niin kuin äkkiä 10 miljardien eurojen niin kuin mahdollisuuksista, jotka niin kuin tehostavat sitä toimintaa, ja ne varat voidaan ohjata sitten just siihen, että kotitaloudet olisi varakkaampia ja valtio vähän pienempiä. Sitten voitaisiin valtiossakin ja kunnassa keskittyä ydinasiaan, koulutukseen, terveydenhoitoon ja niin edelleen. Joo. Ehkä tuohon sitten tähän niin kuin alun ristiriitaan tai näennäiseen ristiriitaan, että mä itsekin tunnen sen
se on jonkinlainen niin kuin epämiellyttävä niin kuin riskin tunne, kun mä puhun poliittisista aiheista, että tätä voi niin kuin joku teoriassa käyttää mua vastaan liiketoiminnassa, jos mä sanon asian niin kuin väärin. Ja se on niin kuin mun mielestä niin kuin epämiellyttävä tunne, ja se johtaa jonkinlaiseen itsesensuuriin. Mä luulen, että mä pystyn käsittelemään sen aika hyvin, että puhun vaan niin kuin koen, että asiat oikein ovat, niin se on hyvä ohjenuora. Mutta tämä niin kuin, tunneeko se samanlaista ristiriitapainetta tällä hetkellä, kun mä juttelen sulle, että jos sä sanot jotain väärin, niin sitä käytetään sua vastaan bisneksessä, tai jos me puhutaan bisneksestä, niin sitä käytetään sua väärin niin kuin politiikassa. Että mä koen, että tämä on, niin kuin, vähän niin kuin, tämä on syy itsesensuuriin ja syy siihen, miksi sun kaltaisia ihmisiä ei ole niin kuin politiikassa. Niin varmaan on juuri näin että sitä niin kuin ennalta koetaan ahdistavana se, ja koitetaan niin kuin välttää sitä. Se on ihan niin kuin ymmärrettävä, ja minä niin kuin tiedän, että monet kollegat kenties, niin kuin, joilla olisi paljon annettavaa yhteiskunnalliseen keskusteluun, eivät halua siihen osallistua juuri tästä syystä. Se on niin kuin pulmallista. Sitten on niin kuin hyvä kysymys niin kuin ehkä se, että niin kuin minkä takia meillä on sitten ikään kuin, sanotaan niin kuin, että yritysjohto ei voisi osallistua poliittiseen keskusteluun. No, mun mielestä yhtä hyvä kysymys on se, että voiko niin kuin vaikka julkisen sektorin johto osallistua poliittiseen keskusteluun. Onko se sitten niin kuin jotenkin niin kuin paheksuttavampaa vai hyväksyttävämpää? Näistä kysymyksistä pitäisi puhua vähän enemmän, ja ei voi olla niin kuin myöskään niin kuin ikään kuin sulkea pois erilaisia osaamisalueita yhteiskunnan vaikuttamisesta. Ja vähän samaa tuntuu olevan tässä, siis säkin olet Suomen yrittäjissä kasvuyrittäjän roolissa, ja pitkäaikainen jäsen siellä, niin se on jotenkin niin kuin vähän just tässä niin kuin epämiellyttävässä laaksossa, että sille ei anneta niin kuin näitä kolmikannan oikeuksia selvästikään, niin kuin, että Suomen yrittäjä ei haluta siihen niin kuin liittoprosessiin mukaan, ja sitten toisaalta yritetään trivialisoida se yrittäjän ääni vähän semmoiseksi niin kuin menestyjän niin kuin ruikutukseksi. Ja näetkö sä tämän niin kuin yrittäjyyden, että voisiko se olla teema tälle sinisille? Kyllähän se, no ensinnäkin niin kuin Suomen yrittäjät on niin kuin täysin epäpoliittinen, ja sen tulee olla sellainen, ja se on semmoisena onnistunut pysyttelemään, ja se on se niin kuin tosi tärkeä juttu siinä. Ja sitten taas niin kuin ehkä toinen näkökulma, niin tämä yrittäjyys, niin kun me puhutaan yrittäjyydestä, meillä Suomessa on ehkä noin 300 000 yrittäjää, heistä niin kuin suurin osa on yksinyrittäjiä. Ja sitten taas yksinyrittäjistä, niin suurimmalla yli puolella on niin kuin pienemmät tulot kuin keskimääräinen niin kuin ansiotulo palkkatöissä. Et kun me puhutaan yrittäjistä, niin me ei niin kuin suinkaan puhuta niin kuin niistä yrittäjistä, jotka hymyilee jossain niin kuin kauppalehden kansikuvassa jonkun niin kuin hirveän hienon yrityskaupan jälkeen tai jotain sellaista. Me puhutaan hyvin arkisesta niin kuin työstä, mitä yksinyrittäjät, pienyrittäjät, pk-yrittäjät tekee pitkin maata. Ja niin kuin se on kyllä sellainen niin kuin juttu, mitä niin kuin me tullaan niin kuin ottaa ihan keskiöön. Joo. Se on kyllä hyvä asia, koska tosiaan just tämä karikatyyri niin kuin ei palvele ketään. Että tavallaan yleensäkin siis niin kuin, ehkä tämä epämiellyttävä tunne johtuu sitä identiteettipoliittisen pelin niin kuin raskaudesta. Että tämä nykymaailma on mennyt semmoista, ihmisiä halutaan lokeroida semmoisen poliittisen karikatyyrin viittaa. Sen vuoksi mäkin en niin kuin puolueeton, sitoutumaton. Eli en ole varmaan kyllä puolueita, mutta on sitoutumata. Mutta ihan sen voisi, koska mä en halua sitä identiteettipoliittista nuolta ainakaan vielä päähäni, joka tulee siitä viitasta. Ja se on niin kuin mielestä katsoa sua niin kuin case-esimerkkinä. Mun mielestä se, että kun olit aikaisemmin kokoomuslainen, se ei sua juurikaan niin kuin haitannut. Ja olit muutaman hetken sitoutumatta, niin ei yhtään. Mutta tämä on niin kuin erittäin mielenkiintoista katsoa sua niin kuin case-esimerkkinä, että minkälaiseen niin kuin lokeroon sua yritetään tunkea ja miten sä taistelet sitä vastaan? Joo, enkä mä tiedä, tarvitseeko mun ehkä taistellakaan sitä vastaan, koska mähän on nyt niin kuin, vähän niin kuin tässä niin kuin olen linjaani tuomassa esiin ja pyrin sitä niin kuin edistämään sitten parhaan kykyni mukaan. Aikaisemmin en ollut ollenkaan niin aktiivinen kuin nyt, mutta niin kuin ne, jotka tuntee ja on pidempään niin kuin seurannut, niin varmaan pystyy tunnistamaan semmoisen kaaren, mikä on niin kuin lähtenyt tavallaan tuolta
ja niin kuin, olen parikymmentä vuotta ollut järjestöpolitiikassa erilaisissa järjestöissä mukana ja vaikuttamassa siellä ja kirjoittanut kirjoja ja sosiaalisessa mediassa. Ja niin kuin tavallaan tämä eilinen valinta sitten pienpuolueen puheenjohtajaksi, niin mä niin kuin itse näen tämän semmoisena kaaren yhtenä kohtana ja sinänsä ihan niin kuin loogisena kehityksenä. Edellinen jakso oli yrityspuolelta pelastetaan strategia, Mika Sutinen ja Antti Haapakorva, ja he kiteytti siinä sen jakson alkumetrelle strategian, että strategia ei ole, tai että strategia on niin kuin yksinkertaisimmillään niin kuin tavoitetila tulevaisuudesta. Mikä olisi sinisten tavoitetila tulevaisuudesta? Heitän nyt jotain nuolia, visioita. Joo, no meillä on niin kuin varmaan sellainen tavoitetila, joka kiteytyy tähän niin kuin lauseeseen, että enemmän elämää, vähemmän valtiota. Ja se niin kuin tarkoittaa silloin sitä, että me oikeasti niin kuin pyritään tuomaan niin kuin kokonaisvaltainen vaihtoehto tälle sosiaalidemokraattiselle hyvinvointi- tai sosiaalidemokraattiselle verovaltiolle, joka niin kuin piirtää sitä rajaa, mitä julkinen tekee, mitä yksityinen tekee, mikä on julkisen riski, mikä yksityisen riski, hieman uudestaan. Ja sitten toisaalta niin tullaan hyvin selkeästi niin kuin yrittäjien aseman edistämiseen satsaamaan. Ja sitten niin kuin, sit meillä on semmoinen niin kuin tavoite, että me ollaan 23 eduskuntapuolue takaisin, ja sitten meillä on semmoinen niin kuin ajatus, että olisi älyttömän hienoa, jos seuraavassa hallituksessa olisi yrittäjyysministeri. Joo. Ehdittekö te vielä mukaan tähän hyvinvointialue vaaleihin? Onko se liian aikaisin? No ne on tässä tammikuussa ja pian kerrotaan. Joo. Joo, se on ihan mahdollista ja hyvä muistaa tosiaan, että teillä on niin kuin sieltä edellisen hallituksen kautta tätä osaamista ja jonkin verran koneistoakin ja jonkin verran aktiiveja. Tosin osa on jo lähtenyt maailmalle sieltä. Tämähän niin kuin mainittiin, niin on 100 jaksoa aikaisemmin tai 99 jaksoa aikaisemmin me käytiin tämä sama keskustelu, mutta puutteellisemmilla juontajan kyvyillä ja tiedän, onko nyt mitään tässä oppinut, mutta silloinkin oli tuonut Suomen Yrittäjien ja pörssin kautta tämmöisen 365 päivää pörssiin valmennuksen ja disclosurena, niin olen siinä niin kuin pienenä kouluttajana itsekin. Ja onko se toiminut? Onko Suomeen tullut lisää yrityksiä sen kautta tai osaamista? No joo, nyt oli sillä, että siinä on 2 vuoden aikana 54 yritystä osallistunut tähän koulutukseen, ja heistä nyt keväällä 2 ensimmäistä listautui. Toinen oli insinööritoimisto Solvers ja toinen oli IT-talo Netum. Ja First Note-listalla, kun on 25-30 ihmistä yritystä, niin se niin kuin, että sinne tuli nyt pari, niin se on jo paljon lisää. Ja sitten kohta mä uskon, että sinne tulee niin kuin lisää, niin kuin pörssikin on kertonut, että sinne hakeutuu nyt tällä hetkellä hyvin paljon yhtiöitä. Mutta tuossa ohjelmassa nyt on ehkä niin kuin se ajatus, että toisaalta se voisi niin kuin herätellä suomalaisia yrittäjiä huomaamaan, että tämmöinenkin vaihtoehto on olemassa, että se ei ole mikään ihan niin kuin kaukainen utunen niin kuin vain suurille yrityksille mahdollinen juttu, vaan myös niin kuin ihan sellainen PK-yrittäjille saavutettavissa oleva. Ja sitten toisaalta niin tämän valmennuksen kautta nostaa niin kuin valmiuksia ja niin kuin ikään kuin pienentää niitä kynnyksiä, mitä sillä polulla pörssiin on. Ja nyt niin kuin näyttää siltä, että tälle on ollut kysyntää, sitten on ollut hyötyä, ja nyt justiinsa niin on niin kuin avattu kolmannen tuotantokauden haku, että jos lähipiirissä on sellaisia yli 3 miljoonaa liikevaihtoa tekeviä firmoja, joilla voisi olla kiinnostusta tutkia, että mitäs jos meistä tulisikin pörssiyhtiö, niin tervetuloa valmennukseen. Joo, se on kyllä, mun mielestä se on ihan S-homma, ja plus se on sitten, ei maksa mitään muuta kuin hallituksen puheenjohtajan ja toimitusjohtajan aikaa, ja hyvälaatuinen niin kuin koulutuspaketti, ja se parantaa sitä yhtiötä, vaikka ei sitten menisikään pörssiin sen johdosta. Joo, se on just näin, ja se antaa mahdollisuuden tutkia niin kuin sitä ja muita vaihtoehtoja, ja nyt, niin kuin mun mielestä on hirveän hienoa se, että niin sinä kuin kaikki muut, ketkä on ollut valmentajana siinä, niin on tehnyt sen niin kuin hyvän asian puolesta. Joo, Suomestahan siis puuttuu tämmöinen Mittelstandiksi, sitä kutsutaan tuolla Saksassa ja Ruotsissa, en tiedä mikä se on, mutta Ruotsissa on jäätävästi enemmän tämmöisiä niin kuin keskikokoisia kasvuyrityksiä
kuin Suomessa, ja tämä omalta osaltaan niin kuin mahdollistaa niiden tuloa, niin tästä sitten ehkä tullaan, että no sä määrittelit yrittäjän, että sieltä löytyy se hyvin pieni yksin yrittäjä, mutta sitten löytyy läpi spektrumin niitä muitakin yrittäjiä, ja jotenkin siis tuntuu, että se karikatyyri on, että aina ne valittaa veroista. Onko tämä sun kokemus? No varmaan sillä tavalla, että niinku, kyllähän niinku veroja kritisoidaan ja tota, se, miksi niin, silloin kun mä starttasin niinku omia yrityksiä ensimmäisiä ja sitten kun päästiin vähän liikkeelle, niin mä tein semmoisen laskelman, että mä katoin, että kun me asiakas maksaa 1 euron, niin mikä osa siitä menee erilaisiin veroihin, arvonlisäveroon, ansiotuloveroon, palkan sivukuluihin, yhteisöveroon ja sitten pääomatuloveroon ennen kuin se on niin kuin sillä yrittäjällä. Ja, mä muistan silloin, siitä on nyt toistakymmentä vuotta aikaa, niin mä tulin semmoiseen lukuun kuin 2/3. Mä ajattelin, että ei voi olla näin. Se oli mulle niin kuin hirveän hätkähdyttävä hetki. Että niin kuin aikaisemmassa elämässä mä en ollut tajunnut sitä, mutta sitten mä tajusin sen, että kun aikaisemmin näki vaan, että niin kuin tililtä menee isoja summia tonne ja tonne, mutta sitten kun se laskelman teki, niin se kävi ilmi. Ja niin kuin mä oon puhunut tämmöisestä teemasta kuin 5 veron kiila, joka todellakin on sitä, että jos sulla on niin kuin työvaltainen palvelualan yritys, niin kuin yrittäjät useasti on, niin asiakkaalta saatavasta eurosta voi mennä 2/3 veroihin. Ja tämä on sellainen kysymys, mitä niin kuin mikä on niin kuin äärettömän iso kysymys. Se estää yrityksiä kasvamasta, se estää yrityksiä työllistämästä ja se tekee myös tämän kalliin sosiaalidemokraattisen hyvinvointivaltion. Ja tämä on sellainen yksi asia, mitä niin kuin itse olen oivaltanut ja mitä mä tuun niin kuin paljon puhumaan ja puhun. Mä luulen, että tämä on myös juuri syy siihen, miksi on sellainen käsitys, että ne yrittäjät koko ajan ruikuttaa ja valittaa siitä verotuksesta. Joo, koska ne mahdollisesti jopa ymmärtää sen, koska ne on ne, jotka maksavat sen 5 veron kiilan. No mutta jos otetaan tämä nyt faktana, että siellä on 5 veroa ja näin varmasti on ja se verorasitus on niin kuin isompi kuin ajatellaan, niin mitä sille voisi sitten tehdä? Joo, no niin nyt siis niin kun mä huomasin tämän ja olen kirjoittanut ja puhunut siitä, niin sittenhän sain tuossa joku muutama vuosi sitten audienssi valtiovarainministeriöön ja olin siellä sitten ihmisiä tapaamassa ja huomasin niin sen asian, että 5 veron kiila itsessään on ilmiö, mutta sille on vaikeaa löytää keskustelukumppania. Ministeriöt on organisoitu sitten vaikkapa verolajeittain ja sitten taas toisaalta niin se, mikä on hallitusohjelmassa, niin ne on niitä asioita, joita edistetään, jolloin siis tälle asialle voi tehdä lähinnä sen, että se pitäisi saada hallitusohjelmaan sitten ja sen pitäisi silloin näkyä siis seuraavien vaalien tuloksessa. Et se on niinku paras tapa. No sitten seuraava tapa on se, että sieltä on 5 veron kiilasta otetaan joku seikka, joku näistä 5:stä. Ja kootaan voimia sen taakse. Ja mä luulisin, että näistä 5 verosta niin kaikkein niin kuin eniten voimia voisimme löytää niin kuin työn verotuksen kohdalla. Ja mä uskon, että siinä on niin kuin työntekijällä ja työnantajalla täsmälleen yhteinen intressi, koska niin kuin siitä, mitä työnantaja maksaa, niin toiset 1/2 tai 2/3 sivukulut ja verot, niin ei menekään sille tekijälle, vaan menee muualle. Ja se luo niin kuin vaikeuksia työllistää. Mm. Ja se, niin kuin silloin ehkä pitäisi keskittyä juuri siihen. Joo. Yksi helpohko keino olisi niin kuin tehdä se näkyväksi. Eli itse esimerkiksi kannatan sitä, että palkkakuitossa näkyy myös nämä koko työnantajan maksama sivukulupotti sitten siinä. Niin sitten siitä pystyy keskustelemaan tavallaan sen yrittäjän näkökulmasta myös, jos tuntuu tämä palkka sitten pienenä nettona itseltä. Joo, se on just näin, että se pitäisi tulla läpinäkyväksi ja sitten niin kuin mä oon ihan varma siitä, että meillä ei ole liian kovat nettopalkat, mutta meillä on liian kovat työllistämiskulut. Ja sitten taas toisaalta on myös niin, että ja mä uskon, että jokainen työnantaja mieluummin näkisi, että siitä hänen maksamastaan summasta suurempi osa menisi tekijälle kuin nyt. Että ne niin kuin intressit on ihan yhtenäiset. Joo. No ehkä tämmöisenä jokerina vielä tänne loppuun, niin haastattelin esimerkiksi Marjo Miettistä, joka on teknologiateollisuuden puheenjohtaja ja myös perheyhtiön matriarkka, niin kuin hän itse sanoi, että voi häntä kutsua. Niin nythän meillä on mielenkiintoinen
työmarkkinasyksy tulossa. Todennäköisesti katsot sitä aika sivusta katsojana tässä vaiheessa, kun rakennat strategioita, niin minkälaisia kahinoita odotat siellä? No mun mielestä on niin kuin nyt ensinnäkin hirveän tärkeää, että tätä keskustelua käydään ja etsitään niin kuin sellaisia ratkaisuja, jotka on niin kuin jäänyt tekemättä. Et niin kuin meillä on niin kuin hirveän moni asia maassa niin kuin rakennettu siellä niin kuin 60- ja 70-luvulla, mutta ne on niin kuin jäänyt sinne ja me on viety päivittämättä tähän hetkeen. Et siinä mielessä niin kuin mun mielestä siinä nyt pitäisi ottaa niin kuin sellainen lusikka kauniiseen käteen ja miettiä, että millä tavalla pärjätään 2020-luvulla, eikä niin kuin miettiä tai haikailla jotain mennyttä. Ja kyllä niin kuin kyllä mä niin kuin liputan erittäinkin voimakkaasti niin kuin paikallisen sopimisen puolesta siellä, missä niin kuin tilanne tunnetaan ja tiedetään, että mitkä ne edellytykset ja mahdollisuudet on. Ja on niin kuin hirveän vaikea nähdä, että monimuotoistuvassa maailmassa niin kuin yksi koko voisi sopia kaikille. Joo, ja voisi tässä ihan vaan iso osa mun audiensissa kuuntelee näitä, niin ihan vaan niitä kiusatakseni tänne tuben puolelle, niin voidaan tähän loppuun laittaa muutama Roinisen klassinen Twitter-jako. Mä laitetaan tähän vaikka esimerkiksi tämä julkisten menojen kasvukäyrä, se on muista sykähdyttävää, että kun aina puhutaan, että on ehkä jossain vahingossa onnistuttu säästämään, niin eihän sitä siitä käyrässä näe. Nyt kun laitetaan tämä kalvo tähän, niin selitäs vähän niin kuin. No siinä on siis me puhutaan semmoisesta kalvosta, missä on niin kuin inflaatio korjattuna julkiset menot niin kuin joltain 40 vuoden ajalta. Ja sehän niin kuin jatkaa nousuaan itse asiassa niin kuin hallituskoalitiosta lähestulkoon riippumatta. Ja siellä on yksi kohta, siellä on Sipilän hallituksen kohta, missä se vähän tasaantuu, mutta Sipilä olikin yritysjohtaja ja vielä diplomi-insinööri. Ja Sinisetkin oli siellä. Niin, ja Sinisetkin oli siellä. Se on niin kuin, se oli kaikki kohdallaan silloin. Mutta siis se niin kuin tavallaan kertoo esimerkiksi semmoisen asian, että jos me verrataan tätä hetkeä ja vuotta 2000, siis 20 vuotta sitten, niin meidän julkiset menot on kasvanut noin 30%. Ja sitten samaan aikaan me on koko ajan puhuttu, kuinka niin kun leikataan sitä ja tätä ja tota. Ja sitten jos mennään vuoteen 2000, niin ei kai meidän niin, kun, niin sanottu hyvinvointivaltio ihan kriisissä silloinkaan ollut. Et niin kun jotain rakenteellista on pielessä ja se pitää korjata ja me tullaan tällä niin kun perhekeskeisellä hyvinvointivaltion mallilla siihen. Joo, sitten toinen on tästä tulonsiirtorahastosta ja esimerkiksi tästä suomalaisten ja italialaisten välistä varallisuudesta yhden statistiikan, ja jossa siis näkee, että Suomesta on yksilönä köyhempiä kuin italialaiset. Ja tämä varmaan kuvastaa siis sitä, että tässä niin kuin kansainväliset suhteissa pitää ottaa niin kuin huomioon nimenomaan yksilötaso eikä vaan sitä valtioa. Niin, se on sillä lailla vähän niin kuin erikoinen tilanne, että jos mennään malliin, että se, joka on verottanut rajusti, niin sitten hän maksaisi niin kuin vielä lisää ja kompensoisi niille, jotka joko ei ole muistanut tai viittinyt tai saanut kerättyä niitä veroja. Niin tavallaan niin kuin meidän neuvottelijat, jokainen neuvottelu kuitenkin se, niin kuin, mitä se lähtökohta rakennetaan, niin vaikuttaa valtavasti siihen, mikä se lopputulos on. Että jotenkin toivoisin, että meilläkin olisi sitten niin kuin pääneuvottelijat näissä pöydissä, niin semmoisia kokeneita ja kaiken nähneitä ja taitopia. Joo, ja mahdollisesti jopa yrityskokouraa käyneitä, että ei käy pelkästään poliittisia broilereita. Usko, että se haittaisi ihan hirveästi. Joo, ja sitten ehkä vielä tämä sun 98%, eli Suomessahan on kokonaisveroaste niin kuin maailman nelonen suunnilleen tällä hetkellä, että OECD:n keskimääräinen veroaste on niin kuin yli 8% pienempi kuin meillä, että eipähän näitäkään kukaan niin kuin hirveästi viitti heitellä niin kuin seinille. Joo, se on mun mielestä sillä lailla tärkeä. Se on niin kuin käsitteellisesti tosi vaikea, kun sitä niin kuin noin kommunikoidaan. Sitten mä ajattelin, että mitä se tarkoittaa ihmisen kannalta. Mä laskin sen ulos sillä tavoin, että ero meidän ja sitten OECD, siis kehittyneiden maiden OECD:n keskiarvon ero, niin nelihenkisellä perheellä se tarkoittaa noin 14 000 € vuodessa. Eli siis yhden sellaisen niin kuin käytetyn henkilöauton verran vuodessa enemmän niin kuin siirrämme sinne sosiaalidemokraattiselle hyvinvointivaltiolle varoja.
No 10 vuodessa niin se on sitten 140 000. Ja sitten se on jo niin kuin tämmöisen helsinkiläisen yksiön tai, jonkun pienemmän paikkakunnan kaksion tai kolmion suuruinen summa 10 vuodessa. Ja niin kuin, jos me oltaisiin, tämä on siis niin kuin se hinta siitä, että me on luotu tämä sosiaalidemokraattinen hyvinvointivaltio, ja nyt meidän todellakin pitäisi niin kuin, vähän niin kuin miettiä, että mikä se vaihtoehto sille on. Joo. Hyvä näitä, varmaan näitä Petri Roinisen tietoisku-twiittejä ja muita saamme seuraa jatkossakin, ja arvostan, että nimenomaan paneudut vähän siihen niin kuin faktaakin ja ennen kuin laukaset jotain, ja toivon, että ihmiset niin kuin haastaa sua, koska se luo keskustelua ja ehkä tylsin tilanne, että kaikki sut pistetään johonkin koloon ja sovitaan vaan porukalla, että ei nyt kommentoida mitään, koska se on pienpuolella. Ja siinä mielessä kyllä toivon, että tästä niin kuin sinisestä niin kuin nousee niin kuin jonkinlainen keskustelukumppani siis myös täällä puoluepolitiikan puolella. Ja itse kyllä pidän hyvänä trendinä, että yritysjohtajat tulee politiikkaan, koska muuten se on aika yksiäänistä ja väärällä tavalla yksiäänistä tämä keskustelu. Joo, kiitos kovasti. Ja niin kuin sillä lailla sanoisin, että se mitä me niin kuin toivotaan ja voitavan olla, niin olisi nimenomaan siis niin kuin hakea sitä vaihtoehtoa, mutta myös niin kuin mä alkuun sanoin, niin tässä on monta puoluetta, kokoomus, persut, muita, joilla on niin kuin erinomaisia niin kuin avauksia, erinomaisia keskusteluja ja jotenkin toivoisi sillä, että se, että me osaltamme voitaisiin nostaa teemoja keskusteluun, niin se voisi myös niin kuin lähellä olevissa puolueissa luoda keskustelua ja mietintää ja sitten voitaisiin löytää yhteisiä kantoja ja näkökulmia. Joo, se kuulostaa oikein hyvältä. Mulla on ollut vieraana sinisen tulevaisuuden hallituksen, voiko sanoa hallituksen puheenjohtaja? Puoluehallituksen puheenjohtaja. Se on hienoa. Mun mielestä pitää yritystoiminnassakin olijoille sallia jonkinlainen niin kuin ajankäyttö yhteiskunnan parantamista kohtaan. Sitähän me ollaan tässä tekemässä. Kiitoksia Petri, tämä on ollut oikein mielenkiintoinen ja mä luulen, että ainakin viimeistään sille kolmannella kaudella, eli 201-229 pääset taas uudestaan, mutta eiköhän vähän aikaisemminkin. Joo, kiitos kovasti ja nyt kun huomasin kuinka hienosti tämä niin kuin ensimmäinen kausi tämän avauksen jälkeen kehittyy, niin mä oon ihan varma, että näin käy jatkossakin tällä toisella kaudella ja itse seurannut mielenkiinnolla ja seuraan myös jatkossa. Kiitoksia ja kun olette tänne saakka katsella ja kuunnella, niin pistäkää kanava tilaukseen. Kiitoksia.